Morojopäivää Kiuplimet täällä. Ja nyt on siis vappu ja mä oon lähdössä Ullan Linnanmäelle. Joo, me nyt siis tosiaan hypätään autoon ja lähdetään sinne Ullan Linnanmäelle. Nyt ollaan täällä Helsingissä ja kävelemässä Ullan Linnanmäelle. Tuolla on menossa muitakin ihmisiä. Suomen lippuja täällä, koska tänään on vappu. Nyt on tuolla on jäätelökioskia. Tossa myydään hodereita. Ja joo, nyt me mennään eteenpäin. Yöllä ei ottaa tosi hyöty. Kiitos suuta. Me laulajat rohkein vanha Väinämöinen. Juuso sävelsi tommoisen, vaikka mitään ei saa nykyään enää säveltä. No niin, nyt tää keikka on siinä. Oli muuten ihan sairaan hauskaa olla täällä. Nyt on ihan sairaan kiva paikka se Ullan Linnanmäki. Nyt tommonen pieni seikkailu jatkuu. Tuolla on jotain telttoja tuossa. Ja sitten tuossa on heliumpalloja, eli vappupalloja. Niin tuossa on tommonen, jossa ostetaan koruja. No niin, eli me ollaan ostettu tommosen juoma kuin Bramhoots Vitamin Water. Joo, se oli ihan sairaan hyvä juoma. Me ollaan nyt todennäköisesti kävelemässä pois täältä ja myös kotiin ja joo. Täällä me vielä hengataan. Ja me ollaan tän jälkeen lähdössä pois. Eli Ullan Linnanmäki on tuolla. Ai että oli sairaan kiva olla siellä.
No niin, tosiaan mä just tulin kotiin. Ja oli sairaan kiva olla Ulla Linnanmäellä. Nyt voitais lopettaa tää video täytän. Muistakaa tykätä ja tilata kanavaa. Nähdään ensi videossa. Sienasti, peace.